pitäisi tämmönen käsivaraden testi. Toimiiko meikäläisen handsfree? Mitenkä? Tähän piti. Mä tiedän. Voi olla, että ei toimi. Kuuluskohan se muuta? Pitäisi ainakin kuuluu hyvin, jos kuuluu. Mä oon seikkailemassa täällä. Pitkin mettiä, vähän tekemässä kaiken näköistä kivaa. Yötä ollaan täällä muutama yö ehkä. Katsotaan nyt kuin sataakin, mutta jonkun verran varmaan sata. Lopetellaan. Peuroja, hirviä niin paljon. Täällä on pieni usva. Pieni usva täällä pellolla. Yhtään elukkoa ei tällä kyllä näy. Joku tästä on kyllä kulkenut. Taidan käydä tarpumassa. Minkä ne on mennyt? Tuskin tää mikään elukka on ollut. Tää on joku sorsamies. Kuka sinä hyttönen mun ottasani? Ilmeisesti. Niin kuin huomaatte, niin... Tän kun autos. En syönyt sitten kumminkin. Ne vittu alkaa tätä majoitetta pystyttää näin myöhään. Kattellaan. Huomenna lisää. Huomenta. Täällä menee vähän kettuu pillittää. Kun niin partakin sekasi. Näyttää erehdyttävästi joltakin rocklaulajalta tai heavylaulajalta. Tai ainakin kitaristilta. Yskäsi kuin pahin. Kettupassiin menossa. Hiilitää hiljaa. Tuskakaan näyttäisi jotakin edes. Siis ei kuulu olla hiina. Tässä on ihan hyvä paikka. Mettä on tosi heti. Vaihdoin pilliä, jos vaikka tulisi. Tässä on vähän erimoinen soundi tässä pillissä. Tässä on kaksi ääninenkin.
Pitäis ainakin kuulua. Tässä on sellainen säätö tuossa noin. Noin. Pitäis huutaa vähän eri lailla. Järvi ihan takana. Se eka huut oli varmaan parempi. Pannaan se takaisin sinne. Mikähän tuo ykkönen. Pieno koko kummilenkki hukas. Miten näkyy? Pian pitäisi tulla. Se pomppaa tuohon pellolle tuolta mettästä ja mä heti kajautan. Sopiva huolue. Vaikka näyttää kuvasta pitkältä. Tonne onkin sitten jo. Silti kivaa, vaikkei mitään tulisiko. Tässä on ihan hyvä paikka. Mettä on tosi heti. Sieltä hyppään. Heti pomahtaa. Sadekuuru. Tai sademaaru. Kauheita pilviä. Voi tulla mistä vaan. Mut tuolta mä nyt olettaisin. Ei saisi kyllä yskiä. Peli alkako. Odotellaan.
ajattelin vähän siirtää paikkaa. Ei siinä toivois, että ketun saisin, mutta tuolla farelmia tuolla, tai ainakin puskia. Ei katso, jos sais suuhun sen joku vatu. Tuonne päin siis, let's go. Näette kohta videolla, kun kettu temmasee tosta juoksuun ohitte. Minä jään nuolemaan näppäjä. Jos näette, niin eipä oikeastaan mitään. Pari rutiaista on. Pari rutiaista siellä on, joo. Ei näy kyllä kettuukaan. Kyllä on. Surkeet. Oh, sekin putos. Surkeita vattuja. Ei näitä ainakaan noukkii kannata. Mutta kun panna poskeen. Jatketaan taas metsästystä. Kyllä piristi kummasti. Tästä ainakin jänis mennyt. Ollut kovin ryppynaru löysällä. Kun papanat varissukon mennyt. En tiedä kuuletteko, mutta tikka hakkaa tuolla kelossa. Luulin ensin, että tuli viesti, mutta ei tullut. Tikka se vain oli. Peurakin mennyt vasojensa kanssa. Isompaa sorkkaa ja pienempää sorkkaa. Tää voi näin nyt kauriinkin olla. Ei näistä ota selvä. Tosin ainakin peuran jälki. Kai se on mennyt kakarapiskaista tässä. Luultavasti. Siitä on tarpunut menemään. Nyt taisi pojat ja tytöt löytyy suolaheinä. Täällä näin. Kyllä ainakin vähän pirteeltä maistuu.
onkohan tämä myrkyllistä, kun tämä on näin hyvä. Ei voi tietää. Mut kyllä mä tätä kakarana söin. Vanhaks olen elänyt. Näyttää kyllä siltä, että sitä kettua ei täältä löydy. Ei tällä alueella ilmeisesti ole. Semmoinen reissu tämä on. Toisten lisää. Tämä on puraa.